Remo täällä ja tervetuloa tähän pikkuseen tiimipäivitysvideoon. Täällä se joka vuotinen niin sanottu halpa tiimbildi, mikä teen yleensä tässä vuoden alussa sitten, kun mä vaan ehdin se tekemään ja nyt oli sen aika. Mulla oli budjetti, se oli se 35 tonnia, mutta ei tarvinnut edes käyttää sitä kokonaan, vaan nähtävästi alle 25 tonnia riitti tähän jengiin, mikä kulkee tiimbildeillä nimellä mun mielestä paras. Alle 86 kokonaisuuksinen tiimbildi, eli siinä on myös 86 kokonaisuuksia, mutta sitten myös sitä alle tietysti. Ja katsotaan, että miltä tämä tiimi näyttää tänä vuonna. Tämmöisellä tiimillä myös jatketaan sitten matka mestaruussarjassa osasta 5 eteenpäin. Täältä löytyy Tyler Johnson, Patrick Marleau, Marian Gaborik. Ei ikinä muista, että tämä meni nyt toiseen suuntaan. Sami Vatanen, Kyle Turris, Gustav Nykvist, Patrick Sharp, Ryan Little, Evander Kane, John Klingberg, mä selitän tämän myöhemmin. Tää on mulla siis untradable tää Klingberg. Totta kai mä laitan tänne 88, kun mulla semmonen untradablellinen on, kun ei mun tarvinnut maksaa sit mitään, mut jos mun pitäisi tähän joku suositella tilalle, niin onko sitten vaikka Mika Zibanejad. Darren Helm, Mikkel Böttger, pakistossa Tyler Myers, Morgan Riley, Seth Jones, Eric Staal, Nick Bjugstad, Marian Hossa. Ja maalissa Steve Mason. Tai sitten toisaalta, jos Mason hävii pelin, mä en nyt en tiedä, onko tässä siis mitään palautumiskortteja? Eipä taida ollakaan. En muistakaan. Mä en edes tiedä näitä systeemejä, kun mä en ole käytännössä pelannut melkein yhtään tätä uutta NRJ:ää. No ehtinyt Markström on siellä ja sitten kakkosmaalivahdiksi Ian Scott 68 siellä. Ostaisi varmaan Jeniken tai Kleinin, jos näis halvalla, mutta edellisen kerran katsoin, niin Jenike oli 6 tonnia ja siihen mä en lähe. Jotenka, mikä ihmeen tiimi tää on, kun mulla on Richards täällä valmentajana. Mulla on muutama synergia päällä ja mitä synergioita nyt sitten onkaan. No pikakiituri luonnollisesti. Selkeästi paras synergia hyökkääjille tässä. Mutta jos te ihmettelet, että missä on Cogliano, missä on Hageli, sulla olisi niillä 9, 5 ja 6 nopeille. En mä tarvii sitä. Toi helmikin on vähän turhaan tuolla, ei se vaikuta siihen. Haluatteko kuulla perustelua? No, katsotaan sitten vaikka siinä Hood Plaza-videossa sitten lisää statseja, mutta vastuussa puolustuksessa on myös päällä. Eli täällä on mulla noista Jones, Staal ja Hossa on kaikki pakistossa, vain Sharp on näistä hyökkäyksessä. Ja Staal ja Hossa hyökkäi. Mitä ihmettä, Remo, sä tunget 3 hyökkäjää pakiksi ja sitten sulla on täällä hyökkäyksessä 2 pakkia. Mitä sä teet? No niin, kohta selityksiä sitten täällä näin, mutta vikana myös joukkuesynergia, trappitroppi tulee päälle, jos mä laitan sen kakkosmaalivahdin sinne, niin sitten se menee 6-6. Ja sitten koko joukkue saa +3 mailapuolustus, puolustustietoisuus, no kurinalaisuuden nyt ei ole niin väliä, mutta katsokaa täällä vastuuspuolustuksessakin vielä mailataklaus, mikä mailataklaus, ei helen. Tässä on mailapuolustus, mutta tässä on mailataklaus. Sitten on vaarattava taklaus. Mitä? Nämä suomennokset on kyllä ihan aitsia, mutta puolustuspään tietoisuus myös. No okei, jos tätä englanniksi katsoo, niin tämä näyttäisi niin kuulit, koska siis nämä on ihan älyttömiä puolustussynergioita. Jos siis katsoo niin kuin ihan vaan muuten, niin kuinka paljon nämä vaikuttaa niin kuin pelaajan menestymiseen. Ne on semmosia pikkuasioita, mitä ei välttämättä huomaa, mutta ne meinaa pelissä paljon. Ja kun mä oon nyt tässä muutaman pelin pelannut, niin mä oon huomannut sen, että mä oon selkeästi parempi puolustamaan kuin mitä mä oon tekee maaleja. Ja etenkin hyökkäyksessä, niin mun ideologia pohjautuu siihen nopeuteen aika paljon. Niin tää joukkue on just hyvin kaksijakoinen. Hyökkäys, älyttömän nopea. Ja pakisto, hullu puolustusjyräys kaiken kaikkiaan. Koska mulla on täällä joku Myers. Staal on 193 senttinen, Johnson 100 saman pituinen, Hossa ja Morgan Riley aika pieni, mutta piti mun laittaa yksi nopea pakki tänne pakistoonkin sitten Morgan Rileyn muodossa, mutta Staal on sitten se synergia ja sitten myös noin Hossa synergia takia, mutta Bjugstad myöskin melkein 2-metrinen täällä. Vaikka Bjugstad ja Staal on hitaita, niin kyllä ne on nyt sen arvoisia, kun mulla on sentään 3, ei vaan 4 vähän nopeampaa pakkia täällä. Se riittää täältä erää, kunhan kaikki hyökkäjät on aika nopeita. No Sharp on hitain, no Klingberg on samalla, mutta ne on täällä alemmissa ketjuissa. Alivoimalle pistän helmin sinne karkuun koko ajan. Ja hyökkäyksessä kätisyydet täsmää alusta loppuun. Eli katsotaan nää erikoiskentelis, mitä mä vielä kaavailin nää tänne. YVAV, ne on aika sitä tuttua perus niin sanotun jatkuvuuden periaatteen mukaan tehtyä, mutta 3 miehen alivoima. Alivoimat on vähän sekoituksia. En muista perusteluja. Täältä erää sitten vielä nää tästä. Ja tietysti ne laiturit, jotka ei pelaa alivoimaa alemmissa ketjuissa, on lisää hyökkäinä, koska miksi ei.
Ja tästä näin kohta voisi laittaa sen sinne niin, ja Richardsilla oli se T-synergia. Joten tämmönen teambuildi. Mä tässä videossa mene minnekään peleille tai mitään, mutta vois tästä vähän selitellä tätä vatasta esimerkiksi. Laitatteko te tän oikeesti niinku mieluummin hyökkää vai puolustaa? Nopeus 91, harjoittaminen 90, hyökkäystietoisuus 91. No niinku ihan selkeesti hyökkääjä ominaisuuksia, mut sit tää on niinku 178 senttinen, taklaaminen 76. Et kyllä Vatanen on parempi hyökkääjänä peluutettavaksi tässä kohtaa. Kyllä se menee saman tien oikeastaan sama juttu Klingbergin kohdalla. Kunto 81, mä en tota pakistoon kyllä pistäis. Ja kuten huomaatte, jos te ootte tarkkoja tässä, niin kattokaapas näiden pelaajien kuntoja. Se ei paljon mulla taaskaan hajaannu siellä. Vaan tää on nyt täysin niitten jatkuvuuden periaatteiden mukaan tehty joukkue. Aiku mahtavaa. Elikkä tää nyt vähän kuvastaa tätä mun uutta taktiikkaa tän Hutin suhteen. Katsotaan miten käy. Viime vuonna mulla oli oikeastaan vaan niitä enemmän tai vähemmän nopeita pelaajia kans. Mut nyt mä oon jakanut tän jengi silleen, että puolustuspäässä se onkin jyräystä suurimmalti osin ja sitten vaan hyökkäyksessä nopeutta. Jos te haluatte tietää nämä pelaajien hinnat, mitä mä näistä maksoin, Turrissa Klingberg oli siis, no siinä jos olisi pitäisi ottaa joku 86 tai alle, niin ehkä sit Zibanejad sitten, niin Turris oli ilman ja samoin Klingberg, eikä sit Zibanejad nyt paljon maksa. Turris ja Zibanejad about samaa hintaisia, joku 800-850. Eipä se paljon ole, mutta tossa noin mitä mä noista kaikista maksoin niin yhteensä pikku diassa nopeesti. Joten mitä mieltä tästä uudesta taktiikasta ja sitten matka mestaruussarjaa osalta, niin saas nähdä, mielenkiintois nähdä, että miten tämmöisellä taktiikalla nyt pystyy lähteä vetää divareissa. Koska tää on hyvin taktinen joukkue. Aloittajat ei nyt ehkä välttämättä ole sieltä parhaimmasta päästä, kun täällä on Marlo 80, Turris 79 ja sitten Lillo 80, mutta Helmon sentään 85. Voisi vielä sanoa tässä, että näiden pakkien osalta, kun mulla nyt on kolme hyökkääjää pakkeina, niin ne viiva vantaimerit on aika oleellinen osa tätä NHL-17 ja siihen saa kyllä aika paljon lisäpontta, kun näillä viivapakeilla onkin sitten yllättävästi paljon kovemmat laukaisujen tarkkuudet, 86 tai 85 täällä, toisin kuin sitten mitä normaalisti ehkä joillaan pakeilla 82, 83 tai vähemmän. Joten tästä sitten lähdetään eteenpäin. Näkemiin tältä erää ja MM-osa vitosessa tämän jengin ensi kaste. Siihen mennessä varmaan jotain muitakin videoita tullut, kuten se osa nelonen ehkä siinä välissä. Sattumalta ehkä jotain muutakin sitten. Päätetään video kunnon mainonnalla. Just vastikään julkistettiin uusi Hut Plaza NH17 osalta. Suosittelen käymään sivustolla, koska se on siis ihan älytön. Sivuston autenttisuus siis hipoo silmiä. Siellä mä pystyn taas Inspect-elementillä leikkimään itselleni tommoset hauskat Totvi-kortit Laineesta ja Ahosta esimerkiksi. Kaiken näköistä siellä pystyy. Mä tuun esittelemään sitä vähän tarkemmin ihan omassa videossa, koska musta tuntuu siltä, että se ansaitsee sen. Ja näin ole, mutta sinne siis ja loppas tältä erää.